Sama mies aina myöhään, syystäkin tällä kertaa. Niin peipäätty 12018401. Varsin värikkäiden vaiheen jälkeen, tuolla aina kun haastattelussa puhuttiin paljonkin nykypäivän hitistä, eli videotarkastuksista. Tänään niitä ei jostain syystä nähty ja ehkä eka jakso oli sitten siinä. Mutta Roope, tänään ykköspalkittu, kuitenkin kotiutukset ratkaisevassa kohtaa kyllä onnistui hyvin, mutta muuten 3/10, että varmaan niihin voisi sinällä olla täysin tyytyväinen. No se on totta, mutta näissä peleissä kun onnistui ratkaisevassa paikassa, niin se riittää. Näinhän se on monesti. Mitäs näet joukkueen peli tänään? Päättäisi hyvin, erittäin hyvin. On niinku, siis jos allekirjoittaja olisi pelannut paremmin, niin tämä peli olisi ollut ihan erinäköinen. Mutta Päät pelasi erittäin hyvin keulassa ja tilanteita tuli loistavasti. Ja myöskin meidän kakkoskeulakin pelasi loistavasti. Että sieltä tuli se niin sanotusti pudotuspelin juoksu sitä se Jussille, että 4-2 johto. Sitten oli Koreta hyvä keskelle taakse veto. Mutta niin kuin loistavasti pelasivat, että kyllä mä niin täydet propsit tänne tuli muulle joukkueelle, vaikka mä tänne itse seisoin. Kolmostilanteet oli kuitenkin 19-20, että hyvin tasaisesti siis sinällään jakantui. Kiitos Roope. Sitten Juha, upea lyönti, millä toinen jakso ratkaistiin, mutta lopputulos ei varmaan tyydytä siltikään. No ei tyydytä ja 3 lyöntiä itsellä kanssa tässä pelissä niin OK kautta hyviä ja muuten aika heikkoa, että jäi kyllä parannettavaa ja harmittaa suunnattomasti, että ekalla jaksolla ei tehty yhtään, että kaveri yksi pinna, niin ja toki myös sitten superissa olisi pitänyt olla kovempi kaveri ja lyödä se pinna, mutta ei tänään. Niin tilanteita oli, ekalla jaksolla 6 ja pari tuossa superissakin. Onko se niin kuin päivävereistäkin, että välillä osuu, ne osaa se tänäänkin välillä jo kesken peliäkin, mutta joka lyöntihän ei koskaan tietysti osu. No onhan se vähän päivän vireistä ja kyllä fakta on se, että OK-kentät on sitä tasoa, että se pitää olla hyvä lyönti, että se juoksu sieltä tulee tai sauman saa puhki, että ei niillä mummonloikilla yleensä pinnoja tuu. Se varmaan useamman kerran yritit se, mikä sitten loppujen lopuksi onnistui sinne keskelle taakse. Tai sitten keskisaumaan, että kumpaan sitten yrittääkään, mutta sama lopputulos sitten monesti on. No joo, keskisaumaa tällä kertaa sattu kantoa sitten sinne koppareiden väliin asti. Että yhtä pinnaa lähdin hakemaan, mutta tällä kertaa tuli 4. Aivan. Tästä ei auta nostaa muuta kuin pää pystyy ja taas ryöstö retkelle. No joo, nyt loppuveryttelyt ja huomenna sitten lähdetään Kuopiota kohti ja ylihuomenna pelataan taas. Näin on. Onko lehdistöllä kysyttävää palkituilta? Kiitos. Ellei, kiitos Roope, kiitos Juha. Sitten Jani, onneksi olkoon voitosta tänään ja taas on ryöstetty kotietu itselle. Pidetäänkö se tällä kertaa? No, totta kai se tavoitteena on ja mikä ilahduttavaa tässä pelissä, niin meidän peli poraa niin todella monella osa-alueella, että oikeastaan Koreen hienoa lyöntiä lukuun ottamatta, mikä ei tietenkään saisi mennä tuossa tilanteessa läpi, niin pelattiin kyllä loistavaa ulkopeliä tänään. Että ikään kuin se ja sitten 20 tehtyä tilannetta, niin täytyy olla kyllä erittäin tyytyväinen. Toki pelit jatkuu aivan samanlaisena tästä eteenpäin ja nyt meillä on 2 ottelupalloa ja kaverilasta ja on tuolla pakkovoiton paikka Sotkamossa, että siinä se ero tässä ainoastaan, mutta ei tässä muuta eroa. Mites näet, oliko se niin kuin teidän ulkopelin hyvyyttä vai olisiko KPL:n sisäpeli vähän takkuista tänään? No siinä on aina ihan turha ruveta semmoista miettimään, että mistä se johtuu, mikin asia, koska hyvä ulkokenttä saa näyttämään vastustaja aina vähän huonommalta ja sitten on myös niitä päiviä, että ei joskus osu tietyllä kavereilla niin keppi, että enpä lähde arvailemaan tuon. No näin varmasti onkin. Teillä kärki kulki tänään hyvin, Jere meni hyvin kentällä ja vaihdotkin sitten. Vaikka välin laittomia tulikin ensimmäisenä, niin loppujen lopuksi hyvin, että siihen voit olla tyytyväinen. Ja tässä tuli puhe jo kakkoskärjestäkin, että siellä tämä Antti Korhonen
hyvin rakensi tilanteita? Erittäin hyvä. Tämä on niin se, että me ollaan koko kesää pelattu kahdella käreillä enemmän tai vähemmän tietenkin aina peleissä ja kun ukkoja on ollut pois ja näin poispäin, niin tämä on mun mielestä sitä just osoitusta siitä, että pystyy niinkin tiukoissa paikoissa kuin välierissä sitten pelaamaan hyvällä tasolla ja joka kerta se ei onnistu, mutta nyt tänään sitten kun saatiin jatkumoa tuolle pelille ja kahdella käreillä, niin se sitten onnistui ja mun mielestä se on niin hieno vahvuus, mutta tänään se oli näin ja toivon tietenkin ja uskon, että seuraavassa pelissä myöskin, mutta peli, niin kuin sanoin, että se on aina päivän vire on sellainen ja miten sitten homma etenee. Näin varmasti. Kiitos Jani. Matti, tänään tuli Turpiin sitten loppujen lopuksi taas vähän pitemmän kaavan mukaan, että mikä siihen oli sinun mielestä syynä, että ne hävittiin? No varmasti ne ratkaisut tietysti kulminoitu nyt niin kuin noissa muissakin peleissä niin tuohon loppuun ja vastustaja löi yhden pinnan ja me ei pystytty lyömään yhtään, niin siihen se ratkesi ensimmäinen jakso niin hyvin kireää ja yksi juoksu ratkaisi sen. Toisella jaksolla Sotkamo hallitti peliä, pelasivat hyvin ja sitten läpärillä mukaan kisoihin ja siellä ei pystytty niin kuin sanoin äsken, eikä sen kummempaa. No mitäs tästä toivotaan, koska nyt jos koskaan on lasta pakkovoito edessä? No kyllähän se näin menee ja se, että mitenkä toivotaan, niin sitä ei tiedä vielä sanoa, mutta ainakin pyritään kovasti toivomaan. Tehdäänkö jotain muutoksia mahdollisesti Sotkamo? No ei ainakaan ensimmäinen nyt tule mitkään muutokset mieleen, että tietysti pitää hauttaa kahtaa, pitääkö jotain tehdä. No ei varmastikaan näin. Mutta sitten, lehdistö, olkaa hyvä. Matti Sotkamo on pystynyt ekan jakson viemään näissä kaikissa kolmessa pelissä, mutta se niin kuin miten iso asia sulle, että pääsee siinä niin kuin peliin kiinni. No, voi sitä ajatella noinkin, mutta kyllähän ne tuonne loppuun kuitenkin ne pelit on sitten mennyt. Että kumminko pääsee nyt parempi sitten, että voitatko ensimmäisen vai toisen. Että jos siitä sitä hallinnan tunnetta ja muuta saa, niin siitähän voi itsellensä tietysti ammentaa, mutta niinpä sitä vaan sitten superia taas pelattiin. Vaikka värikkäiden vaiheiden ja läpilyönnin jälkeen, mutta kuitenkin. Että tietysti se herättää ajatuksia ja on ehkä jonkun sortin mietinnän paikka, että keksitäänkö me jotakin siihen, jotakin syytä sitten, että he on ollut siinä alussa parempi. Onko tuomareilla kommenttia siihen, mistä tuossa ennen tilaisuuden alkuun purnattiin? Hävitetäänkö sitten pelitänkö? Niin. No siis, että niin kun meillä on tullut selkeä ohjeistus siitä, että videot on käytössä tarvittaessa pelin kulminaatiopisteessä. Ja tuomari tekee ratkaisun siinä tilanteessa. Ja hyvinkin nopeasti, että jälkiviisaana on helppo pelin jälkeen sanoa sitten, että tai niin kuin tilanteen katsottua, että olisiko pitänyt mennä katsomaan. Mutta tuomari tekee ratkaisun siinä tilanteessa ja että käyttääkö videota vai ei. Ja oman näkemyksen mukaan siinä kohtaa se pelialussa ei ollut vielä kulminaatiopiste, mutta että jälkiviisaus sen jälkeen on niin kuin tietysti helppo. Olisiko ratkaisu ollut toinen, jos olisi ollut aggressiiviset Sotkamon pelaajat ympäri, niin kuin ne olivat tuolla Sotkamossa? Ei. Aha, niin se on jälkeenpäin sanonut. Onko tuomareilta kysytty? Tästä on selkeä ohjeistus myös joukkueiden suuntaan, että joukkueilla haastot eivät ole käytössä välierän sarjassa. Se on selvä, mutta onko tuomareilta kysytty, että pitäisikö ne olla? Pitäisikö haastot olla käytössä? Kunnolla kuin teitä? Siis ei ole tässä kohtaa niin kuin, kyllä kysyttykään. Ei. Ei. Ja sitten nyt kauden alussa on ollut jo tieto, että jos koko ottelusarjassa on käytössä monikameralähetykset, niin silloin haastot saattaa tulla mukaan. Mutta nythän ei ollut ennen eilistä edes tietoa, että missä tämä peli on monikameralähetyksessä ilmeisestikin. Saattaa tulla, okei. Okay. Aika nopeasti on kuitenkin toivottu, koska nyt ilmoitettiin, että finaalissa ne on käytössä. Ei, kyllä se on ollut se tieto. Se on ollut tieto, koska ne on monikameran lähetyksiä, se on ollut se tieto ja alun perin. Okei.
Oliko vielä lehdistölle? Kiitos. Kiitos Jani, kiitos Matti. Kiitos. Toivottavasti vielä tavataan torstaina.